takaisin New Orleansissa. Okei. Okay. Joo, tää on sitä espanjalaisten omistuksen aikaa New Orleansissa. Aveline! Gerald, you look as though you've seen a ghost. I left Chichen Itza the moment it was secure. Then you were successful. Tinkerel will no longer trouble us. But there is more to this story. Always. Kuolikohan se oikeasti nyt? I have much to tell you as well. The Spanish are sympathetic to our aims now. New laws may ease your efforts to help the slaves. Yeah. Could it be that for the first time, home holds more comfort than conflict? With you back, it feels like home again. I'm afraid I must now spoil your homecoming with business. There has been strange activity. Okay, kuka pitää tappaa? Spanish uniforms raising havoc in the bayou. Still? I thought you said Spanish interests are now aligned with ours. That's what makes it so strange. Are they secretly working for? That's what we need to find out. I have one need. An informant has seen a man bribing soldiers in town. For whom? I'll investigate. Aveline, aren't you forgetting something? Guten. Please, Gerald. Now is not the time. I merely meant to give you... Tää molemmat ymmärsi ihan täysin eri tavalla. Oh, thank you. It's been too long. Jaha, lisää vaatteita. Sitten laivapeliä taas. Täällä pääsee jo. Diplopaippiakin voisi käyttää tietysti. Sininen tyyppi. Sulle selviää hyvin nopeasti, kuka tappoi hänet. Ne harjoittelee. Ei kukaan vartija luuli nähneensä jotain. Tietysti siellä katolla on yksi. Kaksi. Ei, sinne piti mennä.
Miksi hyppäsit väärään suuntaan? Et näe mitään. No hei, sitten luuteta. Viettävän katon ongelmia. Okei, se on tämä näin tyyppi tässä. Powderkekkiä. En mä nyt ajatellut räjäyttää sitä. Se vaan saa tämmöstä ikävää. Ikävän sydänkohtauksen. Traaginen tapaus. Eli mites mä pääsen täältä pois? Niin jo. Escape military camp. Joo, tästä pääsee yleensä. Tästä on hyvä homma. Torni voisi olla kiva. Siinä oli jonkinlainen graafinen glitsi. Okei. Takaisin operaatiopakoon. Pako-operaatioon. Eli tästä olisi päässyt hyppäämään. Katoltakin saa synkronoitua näkee. Kyllä sinne pitänyt hypätä, mutta ok, toikin varmasti käy. Sitten muina naisilla kävellään vaan pois. I will repeat. I need enough men to control all of it. Recruit the entire Spanish army if you must. Huh. Yours in absolute discretion. Vasquez. Huh. Vasquez? De Ferrer mentioned him in Chichen Itza. Is he the company man? I must warn Agate and the smugglers. Agate luokse takaisin. Tää on myös vähän turhan tunnettu.
Terve, oon kotona. Opettaja tykkää piiloleikistä. Agate. Who are you? You look like that one aukoo päätä. I had once. Long ago. She no longer exists. Mentor, I know you have doubted me. But please, my absence has not been in vain. Look what I found. No niin, artifakti. You left it where it lay. Do you have any idea of its purpose or power? Ei. I was hoping you could enlighten. Had you not insisted on dredging it up, no one would need to know. Remove it from my sight. Bury it and forget the spot. Grind it into powder. Plant it under an alligator nest. Let me never lay eyes on it again. Aha, tää ei oikein tykännyt. I had thought you would accept it as confirmation of my loyalty. My... Someone told me you were looking for it. You should not allow gossip to infect your mind. Now be gone! Not before I warn you, Mentor. You are not safe here. Have I not been telling you this for years? Useless child. This threat is new and very real. A man, Vasquez. I am aware. He bribes Spanish troops. But I already have plans to outwit them. I will use their superstition against them. Let me help. I know I cannot stop you. You will see. My loyalty is real. Mitä nyt vähän omapäinen välillä? Closely. See if you can follow this plan. Jos pystyt seuraamaan. I've planted signs, which our dear European friends find terrifying. Okay. If you are able to follow the instructions, you may tail them from sign to sign. And eliminate them silently, giving the appearance of a voodoo curse. Boo! And then? A curse may frighten them, but will it be enough to stop the flow of new recruits? More questions. I thought you were here to help. No, y'all. Ah, silence at last. Go now before you spoil the Niinpä tietysti, joo. Joo. Kyllä. No joo, on totta. Aika paljon kyseli. Noni, elikäs. Tosta pääsi. Koska suothan ovat täynnä tämmösiä. Moottoriteitä. Jaha, löp. Ei se olekaan niin helppoa kuin mä kuvittelin.
Onhan siinä niitä taapertaa. Look, it's. Liikennemerkki, joka kertoo voodoo-kirouksesta. What are you doing? What do you think? I'm removing it. You can't. We'll be cursed. Oh, we'll be cursed. Truly, I'm terrified. It's true. Oh, you. Move out! It's not safe here. Nyt se onnistu. Dio santo, more voodoo! Deserter, come back! I will have you court martialed! Tää otti ritolat. Jaha. Tyly meininki. Keep moving, man! And this time keep your eyes open and wits about you. May God watch over us. What? Taas voodoo-kirouksen aika. Run! Run! Tää sai tarpeekseen. Suovettä, nam nam. Tuossa taisi olla päiväkirjan siivu. En tiedä mitä se tekee täällä, mutta otetaan mukaan. Kuinka kaukana se oli se? Ei, kyllä se on tuolla kylässä. Tai mikä salakuljettajien meistä tää nyt olikaan taas sitten. Mitäs täällä muuten kaikkee oo? Business rival. Smuggler treasure.
Tuo ylhäällä on aarre. Kyllä tiedän miten tänne päästä. No tästä varmaan ehkä. Vahva ehkä. Ei sitten. Osa näistä paikoista on semmoista. Mä en kyllä ihan oikeesti tiedä miten sinne pääsee. Oho. Okei. Okay. Tässä on tämmösiä keikkoja, mitä voi tehdä. Lisää ammuksia täältä sitten. No mitäpä iloiset rosvot tietää, tai salakuljettajat siis. Bonjour, smugglers! Evelyn! It's been a long while. Too long. Listen, have you noticed any unusual activity on the bayou? Other than ours, you mean? We have been noticing rather a lot of men in Spanish uniforms. Although I would question both their manhood and their allegiance. They've been bribed by a man named Vasquez. He works for the... Vasquez? Sacrebleu, I know his name. I heard soldiers talking. He plans to divert a supply ship tomorrow. Unless we divert it first. I like how you think. Have I not said it before, Elise? I love how she thinks. I'm in the mood for a diversion myself. If I may make a suggestion. The lighthouse on Lake Pontchartrain. If you tamper with it, perhaps that ship may never reach her berth. Majakan sammuttaminen on aina hauska harrastus. Have I not said it before, Elise? I love how he thinks. Avoid killing anyone. Okei, okay. Ei saa tappaa ketä. Tai se on vaan sillä, että joo. Jos olet hyvä, niin voit kokeilla tätä. Niin se oli tuo iso majakka tosiaan. Tällähän mulla on aikaisemmin käyty. Do not swim. Niin joo. Hirveä vartio tällä niin kuin illalla. Hissun kissu. Synkronisoidaan sen ennen kuin ruvetaan sammuttelemaan majakkaa. Se on ihan oikeesti kytki. Jaa, katkaistaan kytki. Ups. Drunk already. Were you not more fun when we met? I seem to remember. Nothing. You remember nothing. Right. B
because I'm so drunk. Tää vetää känniteinen keikkaa, selvä. Tämmösiä ammattilaisia. Evelyn, you've done it! The ship, she's stuck in the mud! Now you will reap your reward. And I will cut Vasquez down to size. And then we celebrate! Evelyn, I'll gather my men. We'll meet you at the ship. And the plundering will begin! Ladies, are your men ready? Ready? They can barely contain themselves. Please, help me do something about those guards before our men rush the ship and get shot full of oil. Joo, pointti. Okei. Toi on merkattu. Se oli tää näin helppoa. $21,000. Jaha. Ah, niitä tulee lisää. Tää on mukavan epäreilu tää ruoska kyllä. Kun se stalkeroi sen kaveri ja sitten pääsee vielä mäjäyttämään ilmatteeksi, niin tai jotain muuta lyömään, niin se on ihan kiva. Armuja vaan, okei, näitä tulee lisää. Noin. Meillä on ryöstösaalis. Carry to create yourself. Uh-oh. Onko tää vähän tehokasta ehkä? Noin. Helppo homma. Helppoa kuin heinänteko. Vaikka ei se heinänteko oikeesti ole helppoa. Niin sanotaan. No. I wouldn't be too sorry just yet. Perhaps this will be of help. Rakkauskirja. Nyt
täytyy lahjoa sitten ihmisiä. Chicken Itza. Okei, palataan takaisin sinne Etelä-Amerikkaan. Tämmönen pienimuotoinen siirtymä tässä vaiheessa. Tarina vähän ehkä pomppii. Käydään tuossa tukikohdassa niin kuin laivat pistämässä liikkeelle taas. Okei, täällä Bordeaux. Täältä tulee kalliita kankaita. Pizzata on metalli. Tuolla. Tonni tuolla. Ihan hyvä. Paitsi tässä on merirosvoja välissä. Tässä on vaan myrskyä ja hurrikaaneja. Minuutissa tonne. Sitten. Pienemmän riskin reitti. Mausteista sais kyllä tänne vietynä aikamoisen sievosen summa. Ja mausteita löytyy mistä? Mistä? Tää ostaa mausteet. Täältä. Täältä saisi pikkasen paremman tästä tupakasta, mutta kun siinä on merirosvoja, niin vähän korkeampi toi mahdollisuus niin kuin saada. No niin, toi nyt pääsi Bordeauxhön. Niin, sieltä saa tota... kankaita.
ranskalaisia tietysti. Sitten se lähetetään jonnekin hyvään paikkaan. Tätä saisi pikkasen enemmän, mutta tuossa on kaksi reittiä, mitkä nostaa tuota riskiä. Se olisi ihan kohtuullinen riski vielä tämä tänne pistää. Voisi olla varaa ehkä uuteen aseeseen. Muun muassa. Pistolista voisi olla hyötyä, mutta toisaalta mä käytän niinku melee-aseita huomattavasti enemmän. Joku tosi hyvä miekka voisi olla niin kuin ihan niin kuin varteenotettava vaihtoehto tässä vaiheessa peli. Tää 1000. Tällä ei voi komboja ihan niin helposti tehdä, mutta se muuten olisi hyvä. Oh, tää on aika brutaali. Jaha, no. No, täytyy kerätä vaan rahaa sitten siihen hyvään tarkoitukseen, eli uuden aseen ostamiseen. Sitten. Viimeinen operaatio. Matkustetaan sinne etelään taas. Tää on kisa. Voi kisata tosiaan. Täällä on hirveesti tämmösiä pikkupelejä näissä Assassin's Creedissä, että sä voit tehdä kaikenlaisia juttuja. Mikäs tää? Mikähän tää on? Tähden näkönen. Get those bastards! Tää oli tämmönen tapa kaikki tehtävä.
with that. Ah. There. Ah. Mihin? Kaikki vaan lähti uimaan yhtäkkiä. Ketä tyy? Inside. Niin tää on kapinointia. Mä en tiedä miten tää peli, minipeli pitäisi toimia. Se vaan, että pitäis niinku... Jaa, okei. Okay. Pitäis vaan ihmisiä niinku saada... Saada nousemaan vasta. Vasta rintaa. Koska kapinointi on jees. Peli ainakin tuntuu etenevä. Noi. Päädymme taas Meksikoon, jossa tosiaan niin juoni etenee. Mutta hei, me voidaan tähän päättää taas viikonlopusta sen verran, että on pittileirillä ohjaajana. Voin kokeilla striimata, mutta en anna mitään lupauksia, että onnistuu, että löytyy kaistaa tai että niin kuin saan, mutta tietysti sieltä vois jotain niin kuin video pistää ainakin YouTube-kanavalla. Täytyy pienimuotoinen tiedotus pitää sitten siitä niin saman tien. Ehkä jos sieltä saisi, mä Robeconissakin nauhoittelin jotain pätkiä, mutta en ole vielä leikannut niistä mitään videoa, että vähän ollut tässä kiirettä. Mutta että joo, viikonloput pelailut ja striimaukset hyvin epävarmoja siis. Että niin ensi viikosta lähtien todennäköisesti niin kuin normiaikatauluun, joskin nämä striimailut niin kuin ehkä nyt tälleen 9 jälkeen jatkossa. Ei oikein ole aikaa siinä heti iltapäivästä striimata. Mutta tällaista tällä kertaa, seuraavalla kerralla jotain toista peliä. Moikka!